Geologi Tapio Mutanen löysi Kevitsan esiintymän joskus 1900-luvun ihan loppupuolella. Tämä on iso avolouhos. Pitoisuudet on aika alhaiset, mutta tehokas kaivos. Tällä hetkellä meillä on malmivaroja tuonne 2033 saakka. Meillä on yhtiöläisiä täällä 560 henkeä, joista 90% on Lapin läänistä. Sitten meillä on noin 300 työntekijää urakoitsijoiden palvelussa. Me itse hoidamme tuotannon, eli porauksen, lastauksen, panostuksen suorittaa urakoitsija. Kevitsan mineralogia on hyvin haastava. Metallit on sivukiven kanssa hyvin sekaisin ja kivi on hyvin sitkasta. Ja sen lisäksi on sitten vesi ja pakkaset ja muut vastaavat, jotka aiheuttaa ongelmia tai haasteita laitteistolle ja porauskapasiteetille. Uusien laitteiden hankinnassa tulee aina ottaa huomioon koko laitteen elinkaari ja sen ympärille nidotut palvelut. Sandvik on viime vuosina tuonut maanalaisesta kaivoksesta tuttua ja toimivaa tekniikkaa myös maanpäälliseen louhintaan. Ensimmäinen Sandvikin tuote täällähän tuli jo 2011, kun ruvettiin uusimaan tätä pienempää kalustoa, niitä 164 millistä reikää tekeviä, niin keskustelin Sandvikin kanssa ja Sandvikin tämä vaunu tuntui semmoista hyvältä kokonaisuudelta, niin sen takia sitten ne neuvottelut eteni sitten ostosopimukseen. Se etäkäyttö tuntui erittäin sopivalta meidän olosuhteisiin ja sitten oli myös tämä autonominen mahdollisuus sitten näihin jo valmiiksi saatavilla näihin vaunuihin. Se mahdollistaa pidemmät tuotantoajat per vuorokausi, koska tauot jää lyhyemmäksi. Ja automaatio sitten vielä parantaa sitä käytettävyyttä, koska tavallaan jää ne tauot kokonaan pois. Ja halutaan tulevaisuudessa olla maailman vihrein kaivos. Laitteiston toimivuutta ja sen hyötyjä seurataan päivittäin, viikoittain ja kuukausitasolla, kuinka paljon ollaan saatu porausaikaa lisää, mitkä ominaisuudet tois meille lisää porausaikaa ja käytettävyyttä. Automine ja ennen kaikkea Surfaset Fleet on tuonut meille joustavuutta, jolla pystytään optimoimaan aina vain paremmin. Operaattori, joka tuntee kiven ja porauksen, pystyy siirtymään hyvin helposti etäohjaukseen. Jos meillä räjäytys on tarpeeksi kaukana, niin me voidaan tuotantoräjäytystauot porata etänä. Se tuo myös turvallisuutta, helppoutta ja viihtyiset työolosuhteet. Automaatiolla voidaan tulevaisuudessa pystyä operoimaan ympäri maailmaa paikkaan tai aikaan sitoutumatta. Sandvikin kanssa on ollut helppo kehittää laitteistoa ja he kuuntelevat meitä ja uskon, että meidän vaativissa olosuhteissa toimivat kamppeet toimii myös muualla maailmassa. Minulla on aika pitkä kokemus yhteistyöstä Tamrokin ja sitten Sandvikin kanssa ja minusta se on pelannut erittäin hyvin. Että tärkeä asia on ollut tämä tuottavuuden kehittäminen.